tämän illan kommentaattori Lauri Tirviara eli myös tämän viikkoisessa Ols Podcast 2.0 podcastin jaksossakin. Ja siellä puhuttiin Olsin asioita laidasta laitaan, mutta yksi, mikä halusin tässä ottaa erätaululla esiin, niin siellä puhuttiin mieleenpainuvimmista otteluista. Ja yksi oli 2 kautta sitten Oilers vastaan Ols vieraspeli. Valkkasit mieleenpainuvimmaksi, niin miksi? No se on ehkä semmoinen matsi, mikä kuvasti vähän tota omaa paria viimeistä kautta, että oli aika outoja reissuja välillä, että välillä yhdisteltiin noita työreissuja ja tultiin peliin ja siinä oli sitten semmoinen story, että oli niinku semmoinen kuvastava fiilis siitä kropasta ja mielestä, että pitäisi hypätä yhtäkkiä askiin perjantai-iltana Tapiolassa. Ja sitten kaikkia periaatteessa vastoin todennäköisyyksiä voitettiin se matsi, että mitähän Arska tuossa, joka kyhäili ihan nätin video siitä, niin laittoi vähän tilastoja, että maalintakoyrityksistä ja kaikesta hyökkäyksistä, niin tota, en tiedä, se on jäänyt vaan mieleen, en tiedä, siis varmaan se näkyy sitä videota, miksi se on sitä jäänyt mieleen. Meillä on tosiaan palat siitä ottelusta koostettu, niin lähdetään katsomaan niitä tässä vaiheessa. Nosto sinne maalin edustalle ja sitten aika kovaa annetaan vauhtia, mutta peli jatkuu. Näppärä käännähdys ja vie pallon kulmaan sitten Talvitielle. Kainalainen pyörähtää ja laukoo, mutta lipuu kuitenkin toisen puolen kulmaan asti. Hieno takakarvaus nyt ja loistava torjunta siinä. Tässä nähdään tätä Oilersin karvaamista kahdella miehellä. Sinne mennään, siellä on Lindfors ja Iskola ja nyt siitä saadaan käännettyä maalin eteen. Rauhala edelleen pallossa, siellä on maalin takana. Lammiselle Lamminen laukoo, mutta siinä peitto edessä. Pesu menee kumoon. Saa kuitenkin pallon uudestaan. Loistava pyörähdys, mutta veto menee ohi. Ja siellä meinaa mennä laidan yli. Vähän vaarallisena oloisesti Hirsikorpi. Iskola. Ja nyt antaa Lehto kyllä käsillä vähän vauhtia. Markkola viivaan Lindforsille. Poikittain syötö Iskolalle. Iskolan veto. Kinnuselle jälleen siihen keskustaan. Ols avaa, mutta toistuvasti siinä nyt pallo menetetään ja ehkä kannattaa jo kokeilla jotain muuta. Jotenkin tuo syöttö karkaa siitä Kainalaisen lavan ohi. Kainalainen nyt pääsee laukamaan, mutta taas siinä on peitto edessä. Palloa toimitettua. Ei onnistu. Lehto menettää kuitenkin nyt todella vaarallisessa paikassa. Kainalainen haluaa laukaa, mutta siinä on jälleen Tiira peittämässä. Tiira. Huono avaus laitaan. Lamminen lähtee laukomaan, mutta Tiira peittää. Viivaan, mutta nyt lukee Pesu tilanteen loistavasti. Mutta Tuononen torjuu Markkolalle. Markkola hakee Veikkolalle. Siihen Iskola laittaa vähän mailaa turhaan väliin. Hyvä veto lähtee Veikkolalta. Takaisin Suomelalle. Lamminen. Kainalainen lähtee laukomaan, mutta taas siellä on peitto edessä. Vähän hankala pomppiva syöttö. Yrittää kääntää siitä vedon, mutta Talvitie seuraa mukana hyvin. Nyt tulee Talvitielle vähän kiire. Ja aika vaarallisesti pomppii pallo siellä maalin edessä. Ja kyllä se maali hyväksytään. Yrittää hakea, mutta se menee Tuonoselle. Ja nopea Olsin vastahyökkäys siitä lähtee. Hirsikorpi maalin takana. Tiira viivasta ja Tiira täräyttää oikean yläkulmaan ja Olsu vahti nappaa tuon kiinni. Iskola kääntökeskustaan ja oiku sille pelataan vielä pikkunättiä Pesulle. Olsu avannut nyt todella monta kertaa tuohon keskelle, mutta mikä sitten sieltä tulee? Karmealla vauhdilla tulee Kosti Lehto. Ja lopulta Pesu pääsee palloon. Oilers iskee nyt sitten vuoristoon vastaan ja Iiskola ilmasta. Mutta Tuononen onnistuu torjumaan. Välitalo saa pallon vielä sinne kulmaan Wikstedille. Välitalon kautta Kinnuselle. Kinnunen laukoo ja siellä on nyt kulma Apposen auki. Iskola lähtee vielä kovaan nousuun sinne ja tavoittelee Markkolaa sieltä maalin edustalta. Ei onnistu. Ja vielä pari sekuntia aikaa. Ja Ols tulee vielä 5-4 johtoon. Sekunti on toista erää jäljellä. Iskolalle. Iskola pyörähtää vapaaksi. Rystyllä kuitenkin ja siitä pallon menetys. Rantaniemi hyvässä nousussa jälleen. Lähtee laukomaan ja täräyttää etuyläkulmaan. Aapo Rantaniemi. Hetkeksi Olsille. Sitten Rauhala laukoo, mutta jälleen siellä on peittämässä ja sitten pelataan puolittaisen läpi ajoon. Ja siitä tulee rankkari.
Jeppi todella rauhallisesti leipoo ja löytää sieltä pienen raon. Kainalainen Iiskolalle. Loistavasti pelattu, mutta hyvin torjuu Tuononen. Iiskola näkee sieltä vielä Markkolan poikittaissyötöllä, mutta Markkolan vedon onnistuu Tuononen torjumaan. Nyt Kainalainen Iiskola. Hieman huono syöttö Iiskolalta, mutta pallo vielä Oilersilla. 20 sekuntia kohta jäljellä. Iiskola, Kainalainen. Syöttö menee päin Niemelä. Suomela, Markkola. Pallo pomppii. Markkola saa sen lopulta tapettua. 12 sekuntia. Kainalainen laukoo ja siitä pääsee Lindfors vielä iskemään, mutta ei onnistu. Ja nyt menee kulmaväännöksi Markkola. Pallo kimpoaa laidan yli ja 3 sekuntia jäljellä. 3 sekuntia jäljellä. Iiskola, mutta yli menee tuo veto. Markkola näkee Tuomas Iiskolan vapaana vasemmalla laidalla, mutta 2 sekuntia jäänää kelloon. Ja Ols kyllä pitäisi tämä pystyä voittamaan. 7-6. Ols hakee vierasvoiton Oilersista. Nyt ottaa kyllä todella isoja pisteitä Ols. Lauri Tiiren yksin mieleen painuimmista otteluista toi 6-7 voitto Oilersista. Ja niin kuin mainitsikin, niin miksi niin? Ne aikamoinen kilpikonna puolustus oli kyllä tuo matsi. No joo, että joskus sä ansaitsit sen voiton hyvin eri tavalla. Tossa se ansaittiin sillä, että meitä oli vissiin 15, mä en tiedä oliko meillä edes varaveskat. Niin kuin sanoin, se oli perjantai aika haastava lähtökohta, että 15 äijää ja kaikki niin oikeasti löi niin ihan niin joka raaja siihen voiton eteen. Ja monesti ne voittava joukko on se, joka pelaa, hyökkää, tekee paremmin, mutta tossa, niin tossa ansaittiin puolustamalla. Tossa oli muutenkin ollut vaikea jakso meille ja sitten otettiin niin tosi tyhjistä toi voitto ja ei oltu tosiaan siihen 5 vuoteen playereissa. Ja tää niin kuin, tuli vähän niin tyhjästä tää voitto ja niin loi sitä uskoa sinne playoffeihin menemiseen sitten. Ja toi on jäänyt mieleen, että yksi kaveri oli siinä katsomassa ekaa kertaa yli sählyä ikinä. Täältä Oulusta asuin niin siellä kysyi, että onko tämä aina tämmöistä, että pitää varmaan tulla toistakin. Että mä sanoin, että joo, ei mitään, että voit olla Espoo onne amuletti sitten. Ja taisi olla nyt viime vuonnakin katsomassa koko opiston veetilöimeet siihen kapin välierään siellä Espoossa. Otettiin vähän vastaava tuommoinen puolustuksen kautta tärkeä iso voitto Tapiolasta. Aika kova tunnelma näytti olevan siinä koko joukkue tuuletti aika isosti voiton jälkeen, niin millainen oli bussimatka Espoosta Oulusta? Mä veikkaan, että jos se on yleensä 8 tuntia, niin toi varmaan tuntunut 3 tunnilta. Että monet se matka vähän lyhenee tuommoista voittojen jälkeen. Ja se on niin kuin sanoin siinä podcastissakin, että nuo on semmosia hetkiä, että minkä takia sitä jaksaa pelata ja minkälaisia fiiliksiä ei välttämättä oikein muuten arkielämästä saakka tuommoisista isoista voitoista. Ja että silleen just tuossa niin kuin pelissä kuvastui se, että kaikki 15 ja Veska niin kuin paino niin kuin ihan järjettömän niin kuin duuni sen yhteisen voitoon. Että niin kuin mieluummin tollanen NS vaikka 6-7 päättyi, niin puolustusvoitto vaan, koska sain ne 15-0 voitto. Ehdottomasti. Eihän niin kuin toi Holopaisen Arikin sanoi, että ei tohon tosiaan kaikki mahtunut. Tästä on tullut vähän pitkä video, niin ehdottomasti noi on ainakin omaan pelaajatyypin mieleen.